on iso kauppa, aivan mahdottoman suuri. Omia ja hyvä kulkea. Ihmiset on tullut oikein avoimin mielin, lämpimin mielin myös ja paljon on tullut kysymyksiä tuotteesta. On tää iso ja ihan hyvältä näyttää. No, valikoimat on laajat ja monipuoliset ja se on täällä positiivista. Täällä on aika väliä nämä kulkuväylät, että vaikka on väkiä paljon, niin ei kuitenkaan ole semmoinen ahtaan paikan tunne. Tuossa on kaikenlaista tuotetta pinossa ja noinkin korkeita pinoja. Tosi mukavaa ollut täällä, kun on ollut tosiaan paljon ihmisiä, vilinä ja vilskettä riittänyt, niin mukava olla täällä.